Joo. Tuli pyörä tähän vanhaan. Vanhaan koulun tuota. Tehäs näin, niin ei tärise niin paljon. Ja se tärisee vieläkin. Mutta tosiaan. Täällä oli oltu harvinaisen vähän aikaa. Nimeltä Västersundomskuula. En mä siellä ollut kuin kuukauden, kun mä tulin jo sitten kesäloma. Me muutettiin tänne Vantaalle, niin menin sitten kouluun kuukaudeksi. Sitten alkoikin kesäloma ja sitten alkoi yläaste, tuo ala-aste tuolla. Niin. En mä muista, että se oli näin lähellä tuota kehää. Se on hyvä paikka, mutta kun mä tulin tähän pyöräilemään, niin tuli pari ajatusta tossa mieleen, että tota mä sain vähän aikaa sitten tietää kivijalassa. Sain tietää, että Minecraftista on muuttunut Eula. Ja sehän oli varsinainen paskamyrsky. Jännä, että mä en ollut mukana sen paskamyrskyssä. Sinänsä. Siitä oli 2 kuukautta sitten, kun se tuli se paskamyrsky. Ja mä en kuullut siitä yhtään mitään vasta kuin pari päivää sitten. Sitten mä olin kauhea duuni tota. Tai mulla oli silleen niin kuin lueskella ja yrittää keksiä joku ratkaisu. Siis kyseessä on Eula, joka tarkoittaa sääntöjä tietyille aiheille. Ja koska Mojang omistaa Minecraftin, niin sen säännöt pätee. Se voi vaikka sanoa, että nyt ei tätä peliä saa pelata ja se sääntö sitten pätee. Mutta en ole laittanut semmoiseen, että Minecraft-serverillä ei voi rahastaa niin sanotusti. Eli periaatteessa niillä voi rahastaa, mutta suoraa rahaa ei saa, oikeata rahaa ei saa vaihtaa Minecraft näihin esineisiin, koska se on epäreilua toisia pelaajia kohtaan, joilla ei ole varallisuutta semmosia. Eli pay to win -meininkiä. Mut kun mä oon kattonut näitä kaikkia pelejä, niin suurin osa peleistä on pay to win -pelejä, jossa jaetaan vippejä, jolla pystyy sitten vähän nopeammin saamaan ränkkejä sun muuta. Mutta mä itse oon sitä mieltä, että pay to win on ihan ok. Mä itsekin yleensä, jos on hyvä peli, mä ostan yleensä vipit siihen. Se on ihan normaalia. Mut Minecraft on semmonen asia, että siinä on tätä vippien myyntiä ollut ties kuinka ja kauan. Ja nyt yhtäkkiä se otetaan pois. Niin miten nämä isommat, mitä näitä on, näitä hypeksejä, mitä näitä on, Nexus. Mä en tiedä hirveästi näistä isommista. Joku pienettä. Niillähän on palvelinmaksut varmaan jotain 10 000 luokkaa, koska niillä on niin paljon noita hivejä sun muita juttuja niissä, että ne pakostikin maksaa tosi paljon. Mut joo, niillä ei varmaan tuu menemään hirveän hyvin. Meinaa otetaan vipit pois, niin miten ne sit maksaa ne kustannukset. Ja mitä mä oon ite huomannut, niin Minecraft-palvelimilla ei kyllä rikastuta. Ainoastaan nämä kusipää Jonne-serverit, jotka myy oppeja jollain 400 eurolla, ja sit se serveri on joku kuukauden päällä ja sit se kaatuu.
No siis tämähän on se suurin syy, minkä tähden tämä sääntö tuli, että yritetään vähentää näitä niin sanottuja mätiä omenia tästä joukosta, juuri näitä, jotka myy. Se on kuulemma joku, joka myy jotain herokittiä 10 tonnilla, joka on mun mielestä ihan vitu absurdia. Ja kuulemma joku oli vielä ostanut sen. Niin. No okei, se on ihan fine, jos on rahaa ja haluaa ostaa, niin siitä vaan. Mun mielestä toi on niin perseestä, että se säännössä lukee, että ihmiset saa donateaa, eli lahjoittaa kyllä rahaa servereihin. Joo, mulla on pätkäs tuossa noin. Niin. Se lahjoitusjuttukin on ihan absurdi, että sä voit lahjoittaa, mutta sit sä et voi antaa mitään vastalahjaksi. Tulee semmoinen fiilis, että kun saa joku lahjan, niin tekis mieli antaa sitten niinku takas jotain vastineeksi. Ja periaatteessa mun mielestä se on ihan fine. Enemmän kuin tommonen pelkän rahan kiristäminen. Mun mielestä. Se on nyt mojangin oma mielipide. Mä en nyt tiedä mitä ne rupee tekemään, mutta meidän serverissä nyt onneksi on semmonen systeemi, jos te ootte huomannut, niin meillä on käytössä leikkirahaa, siis omaa rahaa, se nettisivun omaa rahaa, joka nimi on Jumacoin, jota voi oikealla rahalla ostaa. Eli periaatteessa te ostatte meidän tuotettamme ja me sitten voidaan meidän tuotteellamme antaa teille sitten niitä Minecraft-vippejä. Eli toi on kyllä vähän tommonen reikä tuossa systeemissä, mutta EUlan sääntöjen mukaisesti mennään. Eli vippejä voi ostaa. Tietysti pitää katsella vähän tarkemmin noita juttuja, mutta epäilen, että ne nyt hirveästi kiinnostuu jostain pienestä suomalaisesta Minecraft-serveristä, joten ostakaa vaan. Ei siinä mitään. Siinä oli assytkin äsken meni ja kaikkea. Ja ajattelin nyt käydä pyöräilemässä ja tulin tänne tosiaan Westersundumiin. Ja tuolla mun vanha koulu tuolla. Tulin täällä käymään kattomassa pitkään aikaa käynyt. Se on vähän muuttunut kyllä siitä ajasta, kun mä olin, tässä mä nyt olin jotain, en mä edes saatana muista mitä mä olin, Jonne mä nyt kumminkin oli, se on ainakin selkeet. Mut joo, mä jatkan matkaani ja tarkkailkaa.